Tiistai päivää ja kauppakassia. Hickmanin mustikka, arkijukurttina mansikka banaani, pari marjamiksiä, arkimaitoa, pikakaurihiutale, pitaleipiä, Vaasan kauratyynyt, Atrian grillinakki, Snellmanin kebappi, uutta pottuu, rahkaa, mietosalsa, juustoa, ananasmuska, herra Snellmanin maksamakkara, vaniljäätelöä, omenaviineriä, rusinaton maksalaatikko Rainbow, lihaperunasosalaatikko Rainbow, jääsalaattia, tomaattia, kurkkuu. Joo, sitten tuohon peliherkuksi kasjuu pähkinää ja marapuun daimia. Joo, sitten minne tuli ostettu tuota hiekka ja sitten tuli käyty tarjoustalossa. Totesin, että kahvenkeitin on paskana. Piti hakea uusi keitin ja hyllyssä luki hinta, että olisi ollut 40 euroa. Mutta sitten kuitissa oli sitten 37,95, niin se on tommonen ehkä vähän pienempi keitti, että se maksimi on 10 kuppia, mutta en mä nyt niin kauhean usein niitä isoja pannuja keitä, niin mutta ei siinä muuta, niin mun pitää lemppaa toi vanha kahvinkeiti mäkeen ja pestä toi uusi ja alkaa keittelee sumppaa. Ja hyvää alkanutta viikkoa taas vaan kaikille ja nauttikaa kesästä. Se on moro. Niin, saatiin tuo kahvikeiti vesipestyä tosta ja testiin heti Kulta-Katriina luomusumpat tosta ja maistellaan, että minkä makusta tuli. Ainakin on hyvän väristä ja lämmöt kahvissa kuin vanhalla keittimellä, että tulee paljon lämpöisempä kahvi. Joo. Ei siinä muuta, niin aloitin tätä kahvia naamaa ja näihin kahvimaisiin tunnelmiin.